Ja nyt käy. Silloin kun mä olin yläasteella, niin mulla oli luokkafrendi, joka harrasti painia. Okay? Kaikkein huvittavinta siinä oli se, että se oli ihan sairaan pienikokoinen. Ja sit se puhuu tällaisella äänellä oikeasti. Ja arvaa, jos kaikki epäilee sitä homoksi. Vielä tänäkin päivänä, jos mä näen sen stadin, niin mä kyllä katson sitä vähän sisällä, että onkohan toi homo vai ei. Niin ei sinne mitään, että sä oot eunukki ja sä harrastat painia, et sä mikään niinku homo. Niin. Mutta siinä on kaikki kyllä, sanotaanko, nämä riskitekijät olemassa, koska siis en ymmärrä, sehän on kuitenkin ylevä vanha kamppailulaji, paini. Missä vaiheessa se tuli jotenkin homoerottista? No kyllä se, jos miettii ihan antiikin Kreikkaa, missä on lähtösi, niin silloinhan niin kuin sana gymnasium, eli ruotsikielisä, siis ruotsiksi lukio nykyään, niin sehän tarkoitti niin kuin alasti urheilemista. Niin silloin kaikkia urheili alasti ja öljyttynyt ihan oikeasti. Nyt tää alkaa kuulostaa tää historia-asia kyllä yllättävän homolta. Joo, kyllä se on aika homo. Mut siis, ja matsin päälle rakasteltiin rajusti siinä poikaporukalla ja vedettiin viiniä ja sitten aamulla mentiin taas tappamaan hunneja. Mutta onhan se, niinku se perinne siinä on kyllä aika homoerottinen, koska niinku spartalaisethan oli tunnetusti vähän homoerottisia ja vähän homouten taipuvia. Mistä minä tiedän tämän. DTM:ssä kerrottiin. Mutta onko Pohjanmaa sitten nykyinen Suomen Sparta, koska se on kova painialue, ja siellä voin vannoa, että jos menette vaikka jonnekin kurikan heiton reeneihin ja rupeatte haukkuun porukkaa homoksi, niin pääkainalossa pihalle. No onhan se vähän sille noloa sit, jos tää kaappeus tulee sit, niin jos kaappi niin aukeaa Saranan puolelta.